karhu. Ja poika, jonka tapaan kohta, oli nimeltään karhu. Oli nimeltään Karpas. Karhu. Ja mikä parasta, saa hypätä rusta lehtiin. Moja. Minä. Tupapaska. Vaan ehkäpä se on. Luukisseli. Oletko siellä? Arvaa! Nan! Wow! Meillä on teille namia! Se on persimestä! Nasu, Risto Reipas on Ristoran teossa. Mitä? Kasvavin ja voita. Rauhoitu nafanseni. Siihen syöksyminen ei ole sen kuvaisempaa. Kauhu alas. Saatana alas. Se peräaukko tuijottaa mua vastenmielisesti. It's raining again. Ja sadon sääntöjen mukaan! Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Tässä selvästi sanotaan, järjestämispaska. Tilat. The Final Frontier. Mikset ota Kiitos. Esti, poikani, oletpas nokela. Vai niinkö?